Tervetuloa uuden videopariin. Oma auto kuottelee tuossa osia, niin mä otin Hinkan auton tänään ajoon. Menen tuonne Vantaalle päin ajelemaan Jiden muusimaa porukan kanssa vaihteeksi. Ja kävin eilen hakemassa tuosta toiselta harrastajalta muutamat tämmöset peltikaapit. Nämä on punaiset väriltään, mutta nämä voi tarpeen mukaan sitten hiota ja vetää vaikka mustaaksi. Keksin varmasti käyttöä näille, kun pääsee tuonne toimitiloihin muuttamaan, niin säilytystilaa tarvitaan. Kiitokset vaan kaapeista ja ei oikeastaan muuta kuin ajelemaan vaan sitten tonne Vantaalle päin. Pikainen stoppi taas Vaaralla Mäkkärillä ja tänään ihan hyvin jo kalustoa meillä täällä paikan päällä. Japskeautot edustettuna. Ajelemassa käyty ja uusi päivä tosiaan ja mä oon nyt Chaser-kimpussa, otin ton navan irti. Elikäs täältä on nyt purettu toi napa, nää kaikki hilppeet nyt tossa, jarrukengät ja noin. Huomen pitäisi tulla uusi osa, tilasin Febestin laakeri ja sitten käydä sitten prässäämässä toi vanha pois ja uusi sitten sinne tilalle ja uudestaan nippuun, niin on siltä osin sitten tehty. Mut joo, pikku juttu, osakin yllättävän nopeasti tulee, niin ei kauaa seisoo auto. Inka pongas tuosta turista semmoset hienot sohvat, mitkä on ajatus, että sinne toimitilalle voisi hommata, tai siis ollaan katsottukin ja nyt tuli sellainen hyvää hintaa sitten, hyvän näköiset. Ja semmonen nojatuolimainen ja sitten semmonen pidempi sohva ja mennään tuonne Porvooseen ja käyn sieltä ostamassa ja katsotaan sitten, että minkälaista oikein tulee. Tämmöset matalahkot. Yksi tämmönen pidempi, tää 160 senttiä leveä ja sitten yksi tämmönen pienempi. Oikein kivan näköiset. Nää sitten tulee sinne. Tuli tos nyt viesti, että ois toi BB valmiiksi noudettavissa tuolta maalamon puolelta. Käydään hakemassa se seuraavaksi ja katsotaan minkälainen siitä tuli. Ja tosiaan mentiin nyt sillä linjalla, että se tuli mustaksi sitten siitä ikkunoista ylöspäin, koska toi kameleottin väri, se on niin haastava ja sitten se, miten se tulee soveltumaan sen nykyisen maalipinnan kanssa, niin siitä tulee tosi kallis keissi muuten ja haastava saada sitä mätsäämään, niin mentiin sillä mustalla. Se on halvempi ratkaisu ja se näyttää myös hyvältä noin kaksiväriseltä. No niin, saavuttiin nyt tänne Espoon autokoriserviselle ja katsotaan vähän BB:tä. Siinähän se olisi ja siinä olisi nyt niinku konepelti vedetty mustaksi, katto vedetty mustaksi, pilarit tosta ja rajattu sitten tähän, mistä menee nuo ikkunat. Ja on tää kyllä livenä paljon siistimmän näköinen, mitä kuvista hahmotteli. Hyvän näköinen. Iso kiitos äijille vaihteeksi. Jos ootte maalaushommia vaille, niin täältä järjestyy. Olkaa yhteydessä, kolarihommat kanssa. Kävin tuossa postin kautta hakemaan tuon takapyörän laakeriin. Otan nyt tuon pyörän navan tuosta kyytiin ja mennään käymään kahvilla tuolla Jeren luona ja vaihdellaan sitten toi laakeri sitten samalla Jeren luona prässi, niin hoituu siellä kätevästi. Aina hyvä syy mennä kahvilla. Muuten ei tule ikinä käyty, kun on aina mukavassa niin kiire, mutta sitten kun tarvii jotain, niin sitten ei. Nyt täällä Jere tallilla ja tässä nämä kaikki Febestin osat, mitkä tähän laakerisettiin kuuluu ja sitten muuta kuin vaihtamaan.
Viime kerralla kun täällä tallis oltiin, niin Jere lupasi, että savut otetaan tänä vuonna, niin sulla tilanne... Tänään jos jaksaa painaa, niin on aina nää talli-illat osu päivän viimeisiin tunteihin, niin se on helppo siitä luistaa ja mennä nukkumaan, mutta jos tänään. No mutta, lähellä ollaan, se kertoo aika paljon. Nyt olisi niinku laakerin vaihdettu ja iso kiitos Jerelle vaihteeksi. Ja, joo, katsotaan minkälainen keli huomenna on. Tässä nyt on tää itse paketti ja huomenna olisi sitten ajatus, että laittaa sen paikolleen ja heittää sen damperi kanssa sinne kiinni ja apuloita hihna paikolleen, niin olisi toi taas ajokelvollinen. Nyt se makaa tuossa pukkien päällä ja joo, pikku homma saada toi nippu. Piti päästä tässä aamulla tuolla peräkärryllä liikenteeseen, eli lähtee tuonne sorttiasemalle viemään noita paskoja niin sanotusti pois. Bemari piti saada pois seistä ja mulla oli totta kai chaseri tässä. Laitoin sen navan nyt sinne paikolleen ja uuden damperin paikolleen, niin nyt on auttaa ajokunnossa. Laitoin nyt noin etuset tänne taakse, voi vähän sisään ajaa noita renkaita. Ja oikein hyvin nappaa nyt tohon, kun ei ole levitykset, noin 9.5. Ja joo. Nyt se olisi niinku ajettavissa vaihteeksi. Toivottavasti nyt loppukesä. Kävin sorttiasemalla heittämässä kaikki nuo haravointijätteet ja sitten mitä romua mulle oli kertynyt tohon. Niin ne pois, sisko tarvii ton peräkärryn lainaa sitten viikonlopuksi, niin tulee sen sitten hakemaan. Ja eilen sai sitten rekisteröityä virallisesti ton yrityksen, eli se on nyt niin sanotusti virallinen. Ja nyt hoitamaan asioita pikkuhiljaa eteenpäin ja saa sitten jotain aikaiseksi kanssa. Nyt mä lähden käymään asiakastapaamisella tuolla Tuusulassa ja käyn samalla sitten tuolla Mai-mainoksella, siellä on noin beach flagit valmiina ja käydään hakemassa ne ja katsotaan minkälaiset niistä tuli, niin tuommoista pientä markkinointihommaa sitten tonne tiloihin. Muistakaa käydä hei Instagramin kautta osallistumassa tuohon lahjakorttiarvontaan 150 ikkunoiden tummennuksiin, niin 10. päivä mä arvon sen vielä ehditte. Joo, eli julkisivuun tuleva mainos mahtui justiinsa tänne pituudeltaan ja joo, mennään just ovikin kiinni ja siellä on flagit ja täällä on matalampi banderolli kanssa, niin iso kiitos taas Mai-mainokselle. Nyt kun kaikki info niin firman suhteen puhelinnumero on tullut selkeäksi ja näin edespäin, niin pystyy ton käyntikorttihomman nyt seuraavaksi hoitaa. Se tulee kans täältä Mai-mainoksen kautta ja sieltä tulee tarrat kans sitten. Jään innolla odottelemaan sitten niitä. Mut nyt mä menen sitten tonne vähän matkan päähän tapaamiselle asiakkaan kanssa. Juttelee välitysmyyntikuviosta ja näin edespäin. Niin jatketaan sitten myöhemmin, kun lähden kotiin päin. Tulin himaa ja asiakkaan kanssa sovin sitten välitysmyyntikuviot tuossa ja nyt mä otan täältä vähän tavaraa, mitkä menee sinne toimitilaan. Mä otan tuosta vähän lattiomattoa, kolikkomattoa mukaan ja katon jos mä lähden tänään sitä jopa laittamaan siihen vähän. Katotaas nyt vähän tänne. Mä kävin tänne tuomassa nyt noi työtasot. Mä laitan noin 2 pienempää tohon ja kävin tonne hommaamassa tommosen lukollisen kaapin ja siinä on tuolit. Kolikkomattoa mä toin tänne ja loput mä otan kyydistä vielä ja sitä mä tulin asentelemaan tonne parvelle. Elikkä putsaan ton parven eka ja sitten lähden sitä kolikkomattoa sinne asentelemaan ja katsotaan minkälainen sitten siitä lähtee hahmottumaan. Tosiaan toin autotallista noita tavaroita pois eestä. Täällä pitäisi aika paljon vielä siivoilla, putsata lattiaa, seiniä. Ennen kuin lähtee mitään isompaa täällä tekee, mutta täältä ylhäältä mä harjaan tän tason, mikä täällä on, ja tähän mä lähden laittaa sitä kolikkomattoa sillä ruutukuosilla, niin katsotaan minkälainen tästä sitten hahmottuu, kun tässä on lattiapaikalla. Täältä tasanteen tästä seinustasta puuttuu kipsilevy tältä puolelta, eli mä jätän tähän nyt sen verran väliin, että jos tuohon kipsilevy tulee, niin sitten toi matto tulee sitä reunaa pitkin ja tää on niin yksinkertaista laittaa. Tää on oikeesti palapeli ja tähän jää niinku koukkuun. Tai siinä mielessä, että kun tätä aloittaa, niin se pitää hoitaa oikeesti loppuun asti. Toi vaan laittaa niinku tohon, painetaan nämä reunat ja noin helposti se menee. Ja sit vaan vuoro perää mustaa ja sit tumman harmaata. Ja sit
jos on tarvetta leikkaa, niin sit pystyy leikkaamaan ihan vaikka peltisaksilla sopivasti ton reunan. Ja katsotaan, miten se lähtee tuosta hahmottumaan, kun saadaan se tähän rumaa lattiaa laitettua. Ihan varmasti tulee paljon paremmin näköinen. Nyt olisi tää lattia laitettu tähän parvelle ja siinä se on. On se vaan niin pirun siistin näköinen. Elikkä tälle shakkikuosissa laitettiin ja tää nyt oli 64 yhteensä. Mä vielä sitten peltisakset otan mukaan, niin täältä päästä vähän reunoja otan pois. Sit se tipahtaa tuolta kulmasta ja sitten täältä viedään tota reunaa pitkin leikkaan, koska tossa on kans nosto-ovi ja tää parvi on täs, niin toi tulee sitten tosta ylös. Mut on tää vaan niin piru siistin näköinen ja tuo heti ilmettä tähän. Kyllä mä dikkaan. Pieni investointi siihen nähden, miten iso ero tästä oikeesti tulee. Tähän ramppiin tulee sitten muovihaka-oven kautta sitten semmonen logomatto. Sitten tulee mittatilauksena sitten tohon ramppiin semmonen käytävä matto. Toimiston puolelle sitten tilattiin, niin tohon kohtaan tulee semmonen, missä on sitten firman logo. Ja tänne sitten kans vähän ilmettä pikkuhiljaa. Mut hyvät näyttää. Samalla vuokranantajallakin, että mä oon vuokrannut nää tilat, niin löytyy tuosta naapurihallista 204 halli ilman parvea. Lattiakaivo löytyy ja se olisi vuokrattavissa. Eli jos olet mäntsäläistä vuokrapaikkaa vaille, niin täällä olisi erinomainen halli tiedossa. Ota yhteyttä, niin mä ohjaan sitten vaikka eteenpäin. Mä ajattelin, että mä huomenna käyn katsoa, että minkälainen halli se on, niin näette kans vähän, jos kiinnostaa. Ja sitten täällä Mäntsälässä on myös padelhalli. Eli jos kiinnostaa harrastaa padelia käydä pelaamassa, niin samalta omistajalta sitten löytyy semmonen tuossa. Ja siinä on vähän valmennuksetkin tulossa ja näin edespäin. Niin käykää ihmeessä tutustumassa, jos olette täältä lähistöltä. Katsotaan se padelhalli kans sitten varmaan seuraavalla videolla, jos käydään siellä sisällä kurkkaamassa. Ja hei, nyt viikon päästä lauantaina 15. päivä tätä kuuta on JPN Car Day Porvoossa. Löytyy Facebookista sitten tarkemmat infot, alkaa kello 3 ja mä oon siellä Kartekin osastolla sitten Chaserin kanssa ja katsotaan, jos Inka tulee omalla autolla Markilla sitten sinne harrasteparkin puolelle. On vuoden kovin JDM-tapahtuma ja tervetuloa kurkkaamaan meininkiä ja osallistumaan tapahtumaan mukaan ja moikkaamaan ja näin edespäin. Nähdään siellä sitten ja tää video rupeaa olla aika lailla pulkas. Mä kiitän kun katsoit videon ja laita kommenttikenttää, tykkää videosta tykkäsit ja kanavat tilauskaan jos pahitteeksi. Iso kiitos jokaiselle ja nähdään ensi video parissa. Moi!